Täällä ollaan taas takas ja Kyllä. joku yrittää tappaa, mutta tää on Tetristä kun pelaa. Tetristä. Paitsi että mä voitin Tetriksen ja tipuin takas alas. Fail. Tää on yhtään tuo. Apo. Oliks tässä voi hyppii yli? No. No niin. Nyt jos saatais se talo tehty. Ennen yöt. Onks sulla villa? Mulla on nimittäin 6. Saadaan sit 20. Mulla ei oo mitään. Mulla on kaikkea. Mulla on vaan 2 kaktusta. 2 kaktusta? Sillä pääsee pitkään. Sen on lisännyt tänne jotain heinää. Kauhea heinikko. Kyllä. Siinä jotain luonnon ihmeellisyyksiä. Hiekkaa ilmassa. En ymmärrä miksi se ei tippunut alas. Ja silti loogisesti pitäis vaikka se randomisti tekee tän servon, niin tiputtaa noin hiekat maa. Eikä se näkö eteen. Ihan sama. Huo, joku spämmi mulle Steamissa. Spämmit takas 2 kauhean menikaa, kunnes se on hiljaa. Voho, varo. Oi, kauhea ratko. Cole. Call. Miten me tuot otetaan? Näin. Älä tipu alas. Kato, tää on vähän niinku hissi. Kyllä. Noin. Jos mä heittäisin. Noni. Ajotit sit sen koko katon. Romautin kokonaan, huo. Toho. Jaakka on kyllä paljon. No niin. Ja en sitten saanutkaan sitä. No, oon sit käyttänyt pikki. Ei oo. No niin, älä sit koskaan. Oi. Apua! Mitä ei? Taivas tuli päälle. Sillä lailla. Hammurapikosta. Mihin? Tulkaa sitä vielä. Paras mua kooli. 2 kooli, 108 tortsi. Eli se tarkoittaa sitä, että mehän ollaan ihan okei nyt melkein. Puuta vaan pitäis sulle löytää ja mulle tietysti kans. Ei et sinä mitään puuta tarvitse. Ja sä katsoit, mitä sinne mitään on luola. Luola? Kyllä. Vesiluola. No eipä täällä mitään ole. Mä oon köyhyn luola. Lisää kaktusta. Trappeja meidän talon ympärille. Tää kaikki kaktukset talteen. Kato, päästiin vielä tällaiseen hienolle aukeollekin. Toinen vannapiduoli. Mä haluun tehdä tästä jouskarityypin, sit mä tein kaktusansaa. Saat olla se tyyppi, joka ottaa kaikki armorit ja miekka kädessä. Just. Onko tässä edes pelejä? Täällä on puuta, tuhakka. Mä tuhakka sinua, koulutan sut. No siinä olisi tällaiset tässä pelejä, pystyy sitä fireballia hakata. Haluaisin heti wizard hätiä lähtisi. Teurastaa possuja, tarvitsisi kypsää niitä. Sentään. Suoraan viskas yhden sellaisen feissiin, niin se olisi siinä. Oi hemmettä, kun mä pidän tuon ulkoisen päällä jalkaa. Polttaa ihan järjettömästi. Mulla on niin hidas äly, että mä tajun vasta 5 minuuttia myöhemmin, että mua polttaa. Jalka tulee se silleen, jaa! Mä oon pitänyt tässä on pitänyt jalkaa. Kyllä, ai jaa, nyt vähän polttaa. Okei. Okay. Tää on iso. Tää on iso. Älä toki mua tällä tapauksesta. No ei oo PPP päällä. Oho, kun osaa ihmistä väsyttää 7 aikaa. Mitä kello on 7.30-8. Väsyttää ihan järjettömästi.
Päiväunet. Ei, kun huomenna pitää herätä jo 5:30 töihin. Voi voi. Älä vittu. Sama kohtala käy possulle. Voi voi. Kuulupe. Pekonia. Mitä sieltä? Meidän ton. Hei, tehdään mapin korkeampaa pisteeseen talo. Kato tonne. Tää vähän näkyy Himalajan huipulle. No niin. Only the strongest will survive. Tuolla saarikin. Tänne tehdään. Paljon sulla on puuta nyt? 13. Hei, kato, tuolla on vielä parempi. Kato, ihan super überleet kielekä. Rakennetaan sinne meille dörttalo. Tuonne, voi vitsi. Älä viitte, siellä on ihan super über duper kielekä. Missä lukee oikein meidän nimikin. Kunhan ei yö tulisi nyt. Älä viitte, no eipä sillä väliä. Saadaan sängit kuitenkin ja vähän torcheja. Otan tässä vähän dörttiin mukaan matkalla. Ei tarvi ihan tyhjiin käsin sinne mennä. Me tehdään tästä kommentaarijutusta sellainen 300 partin kommentaari. Sitten kun me viimeisessä jaksossa katsotaan tätä karttaa, niin tää on ihan muuttunut. Täällä on kaikki rollercoasteria sun muita. Niin. Ja kuolleita possuja niin kuin nytten. Kaikki possut pitää aina tappaa. Röhkäsee mukavasti ja niiltä tulee hyvät lootit. Ei kun mä luulin, että kaikki Minecraftin pelaajat niin vihaa lehmiä. Possuja. Lehmät on cool. Ehkä silloin täällä niitä tappaa, et saas. Ehkä kaikki Minecraftin pelaajat vihaa kaikki näitä eläimiä, mitä täällä on. Kyllä. Kyllä se piha johonkin pitää purkaa, kun creeperi tuhoaa sun talo. Voisin dörttiä vähän heittää tänne. Tehdä tasaisen alusta. Kyllä tuolla mä spottaan heti coolia. Tai siinä on tarvetta, niin tuolla edespäin näkyy. Joo. No niin, nyt on paljon puuta. Jotain no. Tyyliin 100. 100. Ihan eri. 108, koska. 100. No, hirveästi. Nyt jos mä kuolen, mä huudan. Yö tulee. Okei, tehdään joku pikku taupo. Expandään tätä yhdellä. Näin levelistä pitäisi tulla suurin piirtein. No niin. Pistänkö mä workbenchin tähän? Pistä vaan. Laitoin kysymättäkin. Kyllä. Eikö se ole aika itsestäänselvyys, että sitä turhaa tarvitsisi kysyä? Noin. Ja nyt mä tein meille sängyt vielä. Ei vierekkäin, koska se olisi hommaa. Joo. Sitten vähän torcheja tonne noin. Ei pääse creeperit yllättää. Se olisi mukavaa, kun tää räjähtäisi, niin tiputtaisi joku 500 blokkia alaspäin. Niin pudota vaan kaikki tältä vähän. Sinne menis meidän timantit, tulevat timantit. Tää on mun sänky, tässä on yöpöytä ja siinä on kukka. Kukka? Kato nyt tyylikäs yöpöytä. Dirt blokki. Kyllä. Mistä sä mukaan yöpöydän teet? Kotonakin mulla on dirtistä tehty yöpöytä. Tietysti. Tästä nopeasti kaa.
morson viiksut, vinkuvat viiksut, kun ei onnistu. Nyt loppu blokit kesken. Mä oon stuk, ei kun hetken. Onks sulla dörttiä yhtään? 12. Heitä tähän katoks nopeesti, kato sit puretaan kun herätään. Tuossa on dörtti, maas. No niin. Mene sun huoneeseen. Höh, mulla on kauhean huono huone. Kannattais olla suunnittelija niinku minä. Noin. Tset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 
Terve kaveri! Mitä tapahtuu? No skeletoni tuli kuokkimaan. Miten se tänne tulee? Mä en tiedä. Vissi vois spawnata, koska tässä on toi ruoholattia. Mutta sun katto kato auki oli äsken. Noin. Hiekkaa vaan tuli kauhan sisään. Älä mene mun senkään. Tää uniääni. Mitä taas? Taas sinne tuli. Menkää nyt pois hyvät ihmiset. Pois. Mä ymmärrän, että meidän talo on super cool, mut silti hei, jotain rajaa. Mistä se luulta tuli? Nyt on luu. Löydät tästä se. Susi. Hei, mä voin laittaa tähän lattian ne puuksi, niin sitten se voi tulla tänne. Kyllä. Mä en nukkumaan. Onko sulla kesätöitä? Oo. Koska se alkaa vai onko jo alkanut? Heinäkuussa. Mitäs sä teet? Tai ydinfysiikka? Joo, tietysti. Mä tiesin sen. Mulla on ollut kiinnostavin työpaikka nyt kesätöissä. No? Tuolista pitää ottaa pehmustimia pois. Repii ne mattoveitsel pois. Niitä on joku 300 kappaletta varmaan. No niin, sieltä tuli mister. Tää glitsaa tää skeletoni jotain tässä. Nimittäin se ei voi ampua vissi meitä. Ei tykkää mun pöydästä. Mä tiesin sen. Ois niinku suoraan voinut sanoa, että se on ruma, mutta ei. Ei. Niinku mikä tässä talossa on vikana, kun ne tänne spawnaa? Ahaa. Ehkä ei se vaan hiekka. Ken ei tykkää hiekasta. Kato, tossa on meidän sänkyjen alla vielä pari dörttiä. Oi juman, se kertaa. Mitä? Mä siis reijän maahan. Fail. Miten se tähän spawnaa sitä? Sänkyjen tulee spawni. Tuleva. Tulee. Ai jää, mä aika noobi tässä. Kato meidän senkö alusi. Kyllä näkyy. No miten me tiedät tonne alas? No ei kannata mennä hakee, siellä oli niitä creepereitä. Kyllä varmaan joo. Mutta jos tehdään näin. Mitä? Heitä tohon. Puuta. Tuohon. Ei oo puuta enää mulla ainakaan. Mä ottaa sitä projektaa. Kolme ja... Neljä. Tässä on hyvä vessakin, jos on sellaista. No niin, heitä sängyn. Vessa! Kyllä. Toimii. Sängyt. No mulla. Niin no. Siirry. En.